nyt on pääsiäinen, tai ainakin melkein. Ja Kekkonenkin sanoi, että jos pääsiäisenä ei syö suklaata, niin joutuu putkaan. Ja koskaan en ole putkaan joutunut, joten nytkin on aika syödä suklaata. Ja pääsiäisen kunniaksi minä otin tällaisen hassun hauskan pääsiäisjäniini suklaan. Lindt Gold Bunny Milk Chocolate. Mä vihkaan, että siinä ei ole oikeasti kultaa. Tai jos on, niin oli muuten hyvä diili. Myöskin tämä huomauttaa, että tämä nauha ja tämä kulkunen ei ole leluja. Mutta ne ei sano mitään siitä, että onko ne syötäviä, joten sitä täytyy kokeilla myöhemmin. Mutta mitäpä se sisältää? Se sisältää sokeria, kakaovoita, täysmaitojauhetta, kakaomassaa, laktoosia, rasvatonta maitojauhetta, emulgointiainetta, soijalesitiiniä, ohramalla suutetta ja aromia. Mutta miltäpä se maistuu multa, kun sokerilta, kakaovoilta, täysmaitojauhelta, kaakaomassalta, laktoosilta, rasvattomalta maitojauhelta, emulgointiaineelta, ohramalla suutteelta ja aromilta. Katsotaan, mistä kohtaa tämä näppärimmin aukeaa. Onko se nyt varmasti söpö? Onhan se ihan söpö. Mutta auttaako söpöys, jos se on keskinkertaista suklaata? Se selviää kohta. Ellei tämä ole sitten erinomaista suklaata. Sitä voi aina tietysti toivoa, mutta no, ensin tämä täytyy saada auki. Nyt meni repimismeiningeiksi. Ja kuten odotettua, siellä on sama muoto, mutta suklaaformaatissa. Ja se on onto, mutta se on sen verran paksua suklaata, mikä on ihan arvostettavaa, että sitä ei pystynyt sormilla napsauttamaan. Mutta se on hyvin tyypillistä tämmöistä ei missään nimessä huonoa, mutta selkeästi tosi maitoisaa, maitovoittosta, vähän halvempaa suklaata, tosi makeata. Mikä ei pääsiäiserkussa toki ole mikään suuri synti. Mutta siis tietysti jos tietää Lindt-suklaan, niin tietää miltä se maistuu, mutta nyt semmoista niin kuin ei yhtä laadukasta kuin Fazerin suklaa, mutta muistuttaa itse asiassa Fazerin punaista jonkun verran, niin kuin erityisen maitoista suklaa ja niin kuin vähän enemmän Kinder-tyyppistä. Kinderhän mainostaakin, että niiden tuotteissa on vähemmän kaakaota, että ne on lähinnä suklaata, tai siis sokeria ja maitoa. Mutta ihan toimivaa. Syön sen mielelläni, koska tykkään makeista asioista ja tykkään suklaasta. Mutta ei ole Fazerin sinisen eikä Mignon munan voittanutta näin pääsiäisen tienoillakaan.